Satipo viettävät rauhallista iltapäivää kotona. Mikä se oli, Satipo kysyi. Taisimme saada postia, totesi Indi. He lähtivät postilaatikolle. Mikä hirvitys tämä voi olla? He menivät postiasemalle kysymään neuvoa. Valitettavasti emme ole lähettäneet teille tällaista. Indi ja Satipo palasivat kotiin ilman tietoja. Samana iltana Indin kaveri astui sisään ovesta. Hänellä oli kartta. Kaveri kertoi tytöstä, joka on vangittu mantereelle. Tytön on vanginnut professori X. Ja tämä on hänen tunnusmerkkinsä. Indi ja Satipo lähtevät pelastamaan tyttöä. Voi ei! Polttoaine loppuu! Indi ja Satipo ovat keskellä viidakkoa. Indi herää ja lähtee tutkimaan ympäristöä. Kartan mukaan olemme oikeassa paikassa. Ja tässä on venekin. Satipo meinaa jäädä kyydistä, mutta hän selviytyy. Ja niin pitkä matka mantereelle on alkanut. Satipo soutaa kuin viimeistä päivää. On ryhdyttävä heti pelastustoimiin. Tästä saat tuulta pefaan. Vartija juoksee mereen. Oi pelastajani! Indi käy viimeiseen taistoon Prof. X:ää vastaan. Indi voittaa taistelun. Aika lähteä kotiin, kavut. Nyt tytsi soutaa kuin viimeistä päivää. Oma koti, kullan kallis.